Tänään me vaihdetaan Audiin ilma-alustan kompura ja tehdään Skyllestä Pinkie Pie puokki. Katsokaa. Painatko sä vielä? Joo. No vaan. Mitä löytyy? Ja Nova auttaa tasapuolisesti molempia. Hyvä korjauskoira. Puretaan tää osi. Eikö niin? Pidä veivasa roskia. Avun naulasia. Ja sitten Audi nousee. Oliko tarpeeksi teippiä? Sopivasti. Hymyile vähän. Mä en tiedä, että oli tyhjää noin mutterikko puolella. Sitten mä pääsin lämpöralle ja avasin siinä välistä ja sitten se tipahti koko juttu. Että mä ehdin pistää juossa vielä. Ai, paikallaan. Valmis. Hyvä. Kiitos. Tää on. Tällainen enää pitkä. Tällainen enää pitkä. Ketä menit piiloon? Menitkö Novaa piiloon? Laita lippis päähän. Oot söpö. Eikä? Ootko väsynyt vielä? Joo. On se helme. Tää on nuuska huulessa. Tästä mä teen On kuutos. kyllä. Niin. Hieno. Ruosteinen. Mut tästä tulee hieno. Tää on niin makea väri. Upea. Kerrassa. On kyllä. Wow. Siitä tulee hienoa. Mihin Nova on menossa? Mihin sä oot menossa mihinkään? Haukotus. Mennäänkö pihalle? Mennään.
kaikki muut, niin sitten voidaan tän vaihtaa. Jälkeen ympäri on. Niin. Täällä on näköinen, että russia on täällä. Niin, nyt vedetään tää kaiken kaikki muut. Niin. Niin. Se on parkkiin kuin vanhin. Ja se on ollut. No joo, mut nyt laitetaan pitää tän vaihdolle. Ei. Missä ne? No, kun se on tänne riippuu. Sä vajaat yhden päivän. No, mutta ei se ole mitään jälkeen. Se on aika ilmi. Tässä on ihan tää kolme jälkeen. Niin. Niin me tarvitaan tähän tehdään välillä noita muita ja sitten Kaikkialta muualtakin. voidaan repittää. Kaikkialta muualtakin on. Häh? Repi on pois. Ei ihan vielä. Ainoastaan noita teostoja. Niin, voidaan ne. Tää on vielä. Häh? Ei se täällä mitään. No ei tätä vielä tule mitään ja leikata tuonne väleille. Nyt ei lähde vielä tätä. Noin, muutaman tunnin uurastuksen jälkeen. Tässä on lopputulos. Eikö ole hieno? Wow! On siinä sentään pinkkiä tossa. Väri oli hieno. Ensi kerralla uudestaan. Onko herkullista? Joo. Pau. Pari viikkoa. Niin. Ottaa. Ettei hävitä. Niin. Onko sä korjasit sen? Joo. Nytkö mä pääsen ajelemaan? Et. Miksi? Sä rikot taas sitä. Minä en rikkonut sitä. Sun ajossa meni. Niin. Nyt sais käydä lautille. Meine. Miten menee? Mihin sä Väinö ajat? Mihin sä ajat? Laukku täällä. Täällä on mun laukku. Mitä? Minä tiedän. Leikkaa ajan kauppaan, niin oli leikannut siivun kaikista. Näkyy noin. Joo, ei se. Eikä se nyt kuvia täällä saa käyttöön.
Tuliko sä turvaa? Ei se smoothie heillä. Mihin smoothie jäi? Oho, onko se siellä katolla? Ups. Kuuluuko? Kerro Mikille, mitä sillä kuuluu. Lähdetäänkö Väinö kotiin? Ei vielä. Lähdetäänkö Iski kotiin? Toi Nissani teistä. Tämmösiä täällä vielä. Oi voi. Väinö. Mennään. Mennään. Tää smoothie mukaan. Mennään kuuntelemaan Unts Unts. Mitä? Kuunnellaanko Unts Unts? Se toimii. Upeeta. Tää on kyllä pojat, jees. Miksi tää tarkennat taaskaan? No, kuitenkin. Kompro on vaihdettu ja auto toimii taas. Mitkä fiilikset? Eikä mä olla järvalaista. Niin ei. Mitä sä teit sille? Mistä ne johtuu? Niin. Upeata. Kiitos Risto. Mennäänkö sisässä syömään? Joo. Varo, ettei koira pääse karkuun. Ai sun pitää pimpottaa. Okei. Pippa! Pippalosta pianoinen. Meinas lähtee karkuteille. Pippa laitan teippiä hännässä. Mitä sä ootte touhunut täällä? Onko siellä ollut hommia? Onko siellä ollut hommia? Onko koirilla ollut hommia? Herra jestas! Oho! Mä tuun auttaa. Niin. Oliko vähän rankkaa? Oliko se mikä oli pipa hännässä? Joo. Sulla on täällä lisää teippiä. Tuo hakee. Toinen Tää. Ole hyvä. Ole hyvä. Kiitos. Oot söpö. Sano hei hei. Hei hei.